Se on hienon näköinen auto. Ovi vaan puuttuu. Tänä viikonloppuna on semmonen vielä tilanne, että muutetaan pakosarjaa. Eli pakosarja kyllä virtaa todella hyvin turpolle, mutta hukkaportti meidän pitää vähän muuttaa. Sen takia niin Pyry tekee suorilta uuden pakosarjan meille, että saadaan ahtopainot vielä olemmaksi. Eli tämä moottori tosiaan puhaltaa niin paljon sitä ilmaa, että se ei mahdu tulee ulos sieltä. Tai siis se ei virtaa ulos sieltä. Niin tehdään semmonen juttu. Tähän onkin semmonen juttu, että monella ei oo tämmöstä. No niin. Penkityshän meillä meni periaatteessa hyvin. Ei saa jättää aivan loppuun. Eli meillä on semmonen tilanne, että me ei saa tällä hetkellä ahtopainetta alle 1,6 baariin. Periaatteessa se ei olisi ongelma, mutta meillä on sillä vähän liikaa voimaa. Eli 820 newtonia ja 3600 rinkiä on silloin meillä niinkö kierroksia ja sen verran on vääntöä. 820 newtonia navalla ja sitten tosiaan 3600 rinkiä. Se, mitä me halutaan tehdä, on, että me saadaan vähemmän ahtopainetta meille. Ja täällä näkyy nyt, mikä meillä on ollut tilanne. Eli hukkaportti on itse asiassa kyllä jännän tuntunen siinä, että se on ollut tässäkin tilanteessa, niin se on isompi, kun tuo turbo lähtee. Mutta se ei vaan jostain syystä virtaa tuosta tarpeeksi menehen tuonne, eli siellä sattuu pulssit jotenkin justiin sillai. Tämmöstä ongelmaahan ei olisi vanhalla Holsetilla. Ei. Elikkä se tulee nyt siitä, kun tämmönen, mikä meillä on tää turbo, niin tää tällä hetkellä virtaa todennäköisesti niin paljon, että tämmöstä ongelmaa ei ole ollut aikaisemmin. Elikkä mitä on justiin portteja ja noita on tehty, niin nehän on virrannut tosi helposti aikaisemmin. Tässäkinhän testattiin kahta. Meillä oli ensin 50 millinen Pro-keitti ja sitten laitettiin 50 millinen straight-keitti. Elikkä tässä mikä on sitten semmonen erikoisuus, että tämän ja tämän virtausmäärä on, tämä virtaa 1,7 kertaa enemmän mitä tämä. Eli tosi paljon enemmän virtaa, ja se ei vaikuttanut siltikään siihen niin paljon, että me oltaisiin saatu ahtopaine tarpeeksi alas, niin tehdään uusi pakosarja. Minkälaisia sä Pyry meinasit tehdä sinne? Kai me tehdään nyt siihen semmonen 321 tyylinen, että siihen tulee kurvit tuosta yläkautta ja hukkaportti siihen heti mutkaan. Sitten pitäisi kyllä rajoittaa. Kyllä, eli se ohjataan nimenomaan sillä, että se menee melkein enimmäkseenkin tuonne hukkaportille. Ja kun tässä oli vähän liian pieni tilaa tuossa, että se pitäisi olla sillä tavallaan haara tuossa, että se menisi mieluummin tuolla. Mutta se on vähän liian pienessä tilassa, niin ei ole mahtunut tekemään. Kyllä, niin muutetaan nyt sitten, että ei tehdä, kun tää on 6.1 sarja, joka on tehty liian hyväksi ja virtaavaksi. Ei ole ikäinen käynyt taas. Niin, semmonen on tilanne tässä, mutta nyt se muokataan, leikataan tästä laipat pois ja sitten laitetaan ne. Niin, mä kyllä olin sitä mieltä, että eikö se helpompi tuosta muokata, mutta Pyry meinasi, että helpompi tehdä kokonaan. Niin, kyllä se vähemmän menee aikaa, kun tekee uuden. Kyllä. Pyryhän on niin sehän ei yhtään tee tarkasti näitä, kun se tekee näitä entisöintejä, niin täällä on kuule tämmönen 124 nelimatikki. Joo, neliveto farmaripeli. Täällä on pikkusen on vähän hiontapölyä mennyt konehuoneeseen, mutta tämähän on ollut sulla siis käyttöauto, talviauto, kaikki mahdolliset autot. Joo, kyllä se on. 11 vuotta sitten mä sen hitsasin viimeksi. Nyt on taas uudestaan. Kyllä. Ei päästetä enää noin huonoksi, mihin se meni. Ja et sä varmaan silloin 11 vuotta sitten, niin teikö sä aivan näin perusteellisesti? Ei, siis joo, kyllä mä nyt oon oppinut monta juttua tekemään paremmin. Tulee kyllä nytteni viimeisen päälle. Tää on vaan vähän siitä, että sä pitää oikeesti, kun tekee näitä pohoja, niin siinä on niin paljon suoraa pintaa tuossa, että se pitää melkein olla oikeesti kohdalla. Joo, kyllä se ärsyttää kahtoa, jos siinä on mutkia. No, nyt rupeaa vaikuttaa hyvältä. Automaatti. Ja se ei oo tuo toinen turbo, niin se ei oo mikään pikkupoikien. Niin tää kaudessa ne holsetti. Se rajoittuisi tuollaisella pakosarilla hienosti. Kyllä. Sitä mä ihmettelin, että kun mä en ollut tämmöistä turbosmarttia ja muistan, että olisin nähnyt, niin tää oli high pressure malli. Niin, meidän ei tarvitse katsoa semmosia ajatella. Täällähän lukeekin Ultragate 38 HP. Ja moottori on 606. Joo, vanhan liiton vei. Mä en oo päässyt tuossa Mersu-virittämisessä, se vaan siihen 6.603. Eli niin kapea kantinen 5-mukinen. Mutta siitä meni veivikoukkuun ja siinä oli Kiinan turbo ja en osannut virittää enkä tehdä mitään, niin siitä ei tullut oikeastaan yhtään mitään. Joo. Se on netto siirtynyt nyt näin. Tällä ei tarvitse muuta kuin laittaa turbon kylkeen. Niin, se on helppo.
Mutta joo, semmonen muutos tosiaan tehdään ja sitten kun saadaan pakosarja, että se muutetaan, niin mennään uudestaan penkkiin ja toivotaan, että se sitten pelaa sillä lailla, kun me halutaan, että se toimii, niin päästään tuomaan sitä tehua alaspäin. Eli ei ole semmonen, että sillä on liikaa tehua, mutta katsotaanpa se, kun saadaan pakosarja valmiiksi. Siitä tietää, että kausi rupeaa lähestyyn, kun ollaan aloitettu semmonen homma, että ruvetaan katsomaan meidän varausalaatikot läpi. Tällä hetkellä meillähän on siis aina kisoissa mukana, niin meillä on pulttilajitelmat löytyy tämmöset. Sitten meillä on kovat pultit erikseen, prikaat ja aluslevyt ja mutterit on mukana. Tää on meille uusi nyt tää, missä meillä on näät Wintersin välitykset, niin on tämmönen tyylikäs laatikko, kyllä helpottuu paljon. Sitten O-renkaita, niittimutterit ynnä muut, niin löytyy sitten kaas. Aika paljon meillä on tällä hetkellä M50-osia, mutta niitähän me ei tarvita sitten tuonne mukaan sillai. Joudutaan nyt ottaa ne pois ja käydään kaikki tosiaan läpi, niin saadaan niistä sitten oikeanlaiset varaosalaatikot. Se ei ollutko Simsalabim, niin täällä on valmista. Vai oliko se Pyry ihan vaan Simsalabim vai joutuiko vähän tekeenkin? Miten niin täällä on tämä meidän jokamiespönttö tullut taakse. Se ei näytä läheskään niin pahalta, mitä sä näytti alakuussa. Ei. Tai ainakin silloin kun mä ajattelin sitä, että kun ruvettiin laittaa, niin sehän on tyylikäs. Tuohon rosterin mä voin kiilottaa sen. Joo, sehän kiiltää ja valmis. Niin, se kiiltää. Mutkaa pitää. Onni. Siinähän nyt me joudutaan justiin, niin, että mitä säkin sanoit, niin joutuu miettimään siitä, että sitä ei voi hirveän kauas ottaa, että sitten jos ajaa seinään, niin se ei nykästä pönikkää irti tuolta. Mutta jos sen toisi tuolla suurin piirtein sopivasti vähän alaspäin ja sitten kuitenkin vähän takapäin. Niin se voi pikkusen tehdä tiukemman kuin. Ja mä luulen, että menee vaikka noinkin. Voiko sinä tehdä samantyylisen leikkauksen kuin tuossa meidän ulostulo saa muutenkin? Siinähän on niin mikä on täällä, niin onko se asiallisen näköinen, jos siihen tekee? Sä se osaat parhaiten sanoa. Se joo, jos sen tuosta ottais suurin piirtein puolesta välistä. Silloin se tulisi asiallinen. Joo. Sä samalla niin sä lisäsit tänne meille vielä yhden kumiin tälle niin pakoputkelle. Elikkä täällä. Nyt on asiallinen ja tämä saadaan tosiaan sitten kilpailukohtaisesti vaihtaa. Suora töttörö tai äänenvaimenin töttörö. Meidän pitää penkissä testata sitten tuo, että rajoittaako se tehua tuo äänenvaimeni, mutta kyllä tuo pitäisi olla nyt niin iso, että ei pitäisi kyllä rajoittaa sitten. Vanha pakosarja on täällä. Tämä oikein kyllä melkein tekee pahaa kahtua tätä tuota. Täällä on viimeisen päälle sarja, mutta siitä on otettu pois. Ja heitetään roskiilta, mä laitetaan kuule seinälle. Tämä on hyvin virtaava. Liian hyvin. Siinä on tosiaan se, mikä oli, niin tästä otettiin laippa sitten ja sen semmoset. Voidaan laskea alas, niin saadaan katsoa, että mitä täällä on saatu aikaiseksi. Kyllä se pitää vaan sanoa, että kyllä Pyry on ammattilainen tekee näin. Aivan niin hyvää jälkiä kyllä, että mä oon nyt kuvia vaan nähnyt, että miten se oikein tänne ilmestyy tää pakosarja, mutta kuvissa ainakin vaikutti todella hienolta. Sieltähän se nyt näköjään tuli. Elikkä täällä näkyy, niin jo Fresh Air-systeemi on pysynyt samana. Se ohjataan tuonne kollektoriihin ja hukkaportti on tullut siihen esiin. Nythän meillä näkyy turbosmarttikin makiasta ja tuohon on helppo vaihtaa jousi. Joo, tuossa on nätti aika. Joo, se vähän paremmassa paikassa, ei ole niin kuuma paikka. Mitä se oli aikaisemmin? Kestää porttikin sitten paremmin. Joo, tästä tuli viimeisen päälle. Tää voisi sanoa taideteokseksi. Nyt on jännä nähdä sitten, että jos ajatellaan sillä, että kun tuolta tulee meillä pakokaasut näin ja kahtoo tuota linjaa, niin se menee niin suoralla töttörillä tuonne portille. Että siinähän voi olla, että me joudutaan pian nyt laittaa jäykempi jousi hukkaporttiin. Niin, voi olla. Menee liiankin hyvin sinne. Sitten tosiaan molemmista putkista on näin ja sen verran mä katsoin, että sä olit tehnyt tänne sisälle niin laipan, eli molemmat niin pulssit. Mahdollisimman lähelle tuota hukkaportin laippaa se, että se ei sieltä pääsisi kiertämään mitenkään isommin. Ainahan se vähän vuotaa, mutta ei se nyt paljon. Kyllä. Ja tämä sai vietyä hyvin ja se menee taas pakoputkeen tuonne. Joo, no sen saapui otettua paikalleen, mutta kun laittaa. Oi vitsi, se on hieno. Tähän mä joudun nyt tekemään pikkusen sitten niin sitä lämpösuojaa, mikä oli meillä, niin se joudutaan vähän muokkaahan nyt. Joo, se ei aivan suuri. Toinen näköjään passaa tuonne hyvin, mutta Joo. onneksi meillä on sitä vielä hyllyssä, niin me keretään se tehdä. Huomenna olisi tarkoitus mennä penkkiin testaamaan sitten. Joo. Joutuuko sitten nostaa kädet pystyyn, jos niin nyt? No jos nyt ei ahtopane rajoitu, niin en tiedä mitä pitäisi. Sitten vaihdetaan holsetti tilalle, niin jos se sitten rupeaa. Eli onko tämä nyt niin sitä vaille, että otetaan tuo pois ja vähän maalataan sitä ja tehdään äänenvaimentimeen ulostulo? Joo.
Kyllä, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Siinä näkyy, eli nämä on nämä kumeet on tosiaan sillä, että se makaa niiden päällä. Eli nämä ei vejää, vaan se on tuolla välissä sillä, niin meillä on tuossa yksi ja tuolla on sitten kaas. Ja takana on sitten kaas, niin tuossa on kiinnitys. Niin se on melko simppeli tuo putki. Siellä se on nyt paikalla. Onko Taikuri itse tyytyväinen? Joo. Mä oon ainakin. Sitten äänenvaimen, niin se pitää kyllä vieläkin käydä vähän tsekkaamaan sitä, koska se vaikutti niinkin siistiltä, että tämä on oikein vähän oikein yllättää, että kuin asiallisen näköinen. Eikä Sokko testata laittaa käyntiin. Sitä vain. Akku tyhjänä. No nythän se vasta hiljainen on. Eihän tätä kuulu edes ääni. Ei se vielä Ei. Ileelle. No. No se ajaa pilttuuseen näin ja joku näyttää sulle merkkiä, niin ajat sen merkin mukaan. No joo, se ei ole mitään huonoa. Peileistä ja kääntää aina eri päin. Äskenkin jo näytti, niin piti... On kuitenkin paremmin näkee tuosta keulasta. Mä sanoin silloin kun rakennettiin, että jätetään peili kokonaan pois, ei se tarvi niitä oikeesti. Niin. Ei, ne voisi. Teipataan mustaksi eka. Niin. Jaa, nostetaanko ylös? Saadaan vaihtaa renki. Semmonen aavikko näkymään vaan tuohon peilitsi katsoksi. Se antaa mennä. Löytyykö sieltä oletusasetuksia? No kyllä mä luulen, että meillä olisi siellä oletusasetukset. Meidän pitää nyt vaan laittaa nuo peilit kiinni. Tää on vasen etu. Mihin mee? Mihin se meni? En minä tiedä. Se lähti takaisin. Sille käikähti taas. Nyt se jäi siihen. Ja varmaan kun ehtii niitä peilejä. Ei se näe niitä hölömmä, kun ne on tuolla ne peilit. Tuolla. Ei kaveri. Ja asena jarrupohjainen paine. Kenet sä meistä asennettu? Ei kyllä tuo. Täällä on kato tämmönen. Ei tarvitse kenenkään muuta. Kerropa jotakin tarinaa pyöränkulmien säädöstä. Tultiin Kärkkäiselle. Täällä on vieläkin huippulaitteet. Saajetaan meille pyörän kulma kuntoon. Eli nyt Pyry sai sen pakosarjan tehtyä kuntoon. On nää äänet on ihan viimeisen päälle makiaa hiljaiset. Tuo kuulosti muuten sarkastiselta. Mä oikeesti tykkään sitten, että ne on hiljaiset. Saajetaan pyörän kulmat, kun käydään penkittään, niin jos kaikki menee ok, niin päästään paljon pian testaa. Pyöriikö sä tätä? Sitä kai pyörittää mun mielestä vähän niin sisälle. Pitäisikö mä ensin mauserilla mitata tuo, että meillä olisi tuo suurin piirtein maaperä? Oliko tämän viikon pläni niinkö huomenna penkki, Huomenna penkki, torstaina bussi, torstaina bussi. oliko perjantaina vielä bussia vai oliko perjantaina testi? Kyllä mä luulen, että testataan mennä lauantaina. Niin se voi olla. Mutta Paljonko takia testataan. on? Toivottavasti testataan. Ei misään testataan lauantaina. Mä oon jo Tampereella valmis. Onko? No. En mä niin pitkälle kyllä ajatellut. Lapua on varmaan aina vaihtoehto. Milloin sä lähet sinne? Torstaina. Eli onko sä lauantaina tullut pois sieltä? No. Lapuahan olisi sulla välimatkalla. Jos ajaa Lapuan kautta. Siis voidaan siitä Etelästä, sehän tulee matkan varrella. Niin onkin joo, mutta että on se Oulukin, jos ajaa sen kautta. Sitä mä vaan tarkoitan. Niin. Joo, ei. Se ei se mun Tampereen olo auta siihen, jos Oulun lähetön testaa. Ei hirveästi. Mikä tähän tunkilla painettui? Kierto. Siihen on painettu silloin jo aikaa sitten.
Vähän tepiä on syyttänyt siitä. Tää on syönyt suklaata. Onko suklaata naamassa? Tuossa on 10 milliä heitto, tuossa... Ottakaa nämä kahta vasta sitten. 3 milliä nyt. Mutta tuohon voi olla Eturenkakin. Eturenkakin voi Niin, olla. kyllä. Mä ajattelin, pitääkää se kahta sitten, on jollain pyörän kulma. Tai mä en tiedä, missä vaiheessa kannattaa. Mä en tiedä. Tämä onkin mielenkiintoista säätää näitä, kun ne voi säätyä ihan mihin vaan. Kyllä. Vaikuttaa yksi säätikään vähän joka suuntaan. Kyllä. Joo vain. Niin se on, joo. Miten se luonnistuu? Hyvin luonnosta. Joo. Pyörittelee vaan. Skruuvailee menemään ja katsoo milloin kohdalla. Tässä on noin 7 milliä per puoli. Mikä tämä kötöstys on? Me halutaan nähdä, kun meillä on veto päällä täällä, että minkälainen meillä on tow inni silloin. Elikkä simuloidaan ajotilannetta. Simuloidaan ajotilanne. Pitäisikö mä laittaa tuonne? Ei tarvitse, me saadaan tämä täältä. Pikkusen toispuoleen sitten sille. Jos on toinen liina, niin voidaan laittaa toinen. Oota. Nää on kierteellä tää. Mä haluan nähdä. Katsois, että se ei lipsaa tuolla. Look at this bad boy. You're like us now. You're gonna be super silent. Yeah. Which basically means when you go on throttle, the car lifts up. Oh, hello! The car will lift up. Jahas, täällä on edetty siihen vaiheeseen, että Ollaan takapää saatu kuntoon. onko se nyt niinkö vimpan päällä? Se on vimpan päällä. Miten sanoo peli? Kyllä tämä tästä. Miten se voi taas kasvaa? Se menee väärään suuntaan. Koko ajan menee väärään suuntaan. Mä vaihdan 2 kertaa suuntaan. Älä vaihda 2 kertaa, kun sun ei sitten takaisin samaan suuntaan, jos sä vaihdat 2 kertaa. Nyt vaihdat yhdessä suuntaan. Jos näitä yhtään oikeaan suuntaan. näitä yhtään katsoo näitä kierteitä, mä en vaihda. Onko se hänessä? Oh. Muutako ruuaa? Okei. Päivä. Se oli semmonen homma se. Se oli semmonen homma se. Pyörää kulmat ollaan sääjetty. Mä olisin halunnut vähän eri, me ei vielä saatu sääjettyä, mutta kun meidän pitää testata muutama juttu, että meillä renkaat mahtuu kääntiin ja meillä menee renkaat oikeaan kohtaan. Meillä loppuu aika vähän kesken tänään, mutta saatiin se, että se menee tällä hetkellä suoraan. Takapää on sillä aikaa me haluttiin se, että sillä me lähdetään testaamaan. Etupäätä en ole ihan varma vielä. Sen verran tuossa kun kärry oli ajamassa sitä käännöin pihalla ja testasin, niin ohjaus tehosti. Meillä rupesi pikkusen se pitää ääntä, että siellä on niinku ilmaa. Meidän pitää selvittää mikä siinä on. Sillä on kyllä uusi pumppu ja kaikki tämmöistä. Pitää selvittää, että mikä siinä voi olla. Että voiko tuo hammastanko olla esimerkiksi, että siellä on jotakin hämminkiä meillä, niin meidän pitää testata toinen hammastanko kokonaan ja sitten pumppu. Mutta pitää selvittää, että mikä niissä on vika, ettei niin se nyt kovin iso vika todennäköisesti voi olla. Kärkkäinen mahtoa kannattaa siis, jos ottaa henkilöautonkin, niin te säästä renkaita, niin kannattaa sääjättää ne pyörän kulmat. Niin kärkkäisellä on osaavat miehet ja hyvät laitteet.
Mutta me lähdetään huomenna aamulla penkkiin. Tässä ei hirviän pitkästi ole, kellorupiaa ole aika paljon. Ja meidän pitäisi lähteä 6.15 menee sinne, koska meidän pitää olla 8 tasaan penkissä, että me saadaan viimeiset säijät tehtyä siihen. Mutta toivotaan, että pakosarja toimii ja kaikki, mutta seuraavaan kertaan.